No kyllä on, että ensi 10 ottelu oltiin. Siellä oli Ilves, Pelikanssi, Kärkisjoella, Saipa. Sen jälkeen alkoi Kärpät, Tappara, Jyppi nousemaan, IFK on noussut ja ainoa joukkue, joka on pelannut niin kohtalaiset koko ajan on ollut Saipa, joka on ollut yllätysjoukkue. Tiedettiin, että se tulee olemaan aika keskitasolla, mutta Markkanen on pelannut erittäin hienosti maalissa ja antanut itseluottamusta Saipalle. Tällä hetkellä hyvät sijoitukset, mutta Kärpät on mennyt omaa tahtia, se tiedetään jo, ja Tappara on pikkuhiljaa noussut ja nyt odotetaan, koska Jokerit alkaa nousee, että meillä oli veikkaus siinä, että siellä on Kärpät, Jyppi, Tappara, Jokerit, IFK on 5 sakissa, niin odotetaan, että joulupukki tuo Jokereille tätä omaa ja on hienoa saada Ossi tänne, että pystytään keskustelemaan tuosta Jokereiden. Kyllä varmasti tällä hetkellä. Aikamoinen tilasto tuo, eli 3 viikon kuluttua tulisi vuosi täyteen siitä, kun Tepsi on viimeksi vieraassa voittanut. Se on pitkä aika. Kyllä. Mitä sinä naureskelet? Mutta yleensä Pete tuli kiekon ulos. Tiki. Joo, että yhdyin ihan samoihin Ossien kanssa, mutta Ossi muisti sen, että sillä oli erittäin hyvä laukaus. Oli röyhkeä. Uskalsi tehdä sitä, että tulla maalin eteen ja ampua kiekkoa. Ei ollut mikään huippunopea, mutta siis kulmissa erittäin taitava. Et tuli 1-1 vastaan, niin aina peippas pakin ja tuli siitä, niin kuin sanoin, maalille ja hyvä laukaus. Sen takia teki niin paljon maaleja aina. Niin, teidän yhteistä vuosista Jokerin paidassa on kulunut kohta 15 vuotta. Siitä on jonkin verran aikaa. Tiki ei muista niin pitkälle. Sanotaan näin, että siis nopeuttahan näille pelaajille on tullut. Se on ihan saletti, mutta taito, mitä silloin oli, kun Ossin kanssa yhdessä alettiin pelaa, tai Ossi tuli joukkueeseen ja sanotaan, että taito... Niin Ossi tuli 98, sä tulit 82, että on siinäkin pieni ero. Taito on ihan eri luokka oli silloin, että silloin oli enemmän taitopelaajia kuin tänä päivänä. Ja sanotaan, että nopeutta näillä pojilla on paljon nopeammin. Jos verrataan noita kahta, niin kyllähän siis tämän päivän jääkiekossa mennään 1000 ja 100, se jääkiekko unohtuu aina välillä. Kyllä usein on niin tapahtunut, mutta myöskin on tapahtunut toisinpäin, että siitä saadaan lisää virtaa ja... Oho. Se ei tullut vahingossa. Ei. Yleensä itse teen aina lämminteitä kohti. Joo. Meni pakkaan ihan sekaisin. Ei se mitään. Sanotaan näin, että kyllä se voi niinku olla hankala joukkueelle, mutta kyllä se tuo positiivista, että tuollainenkin kun Petteri Varis on tällä hetkellä ollut niin Jokereiden katsotun pelaaja, aikaisemmin tehnyt niin paljon pisteitä ja maaleja, niin varmasti tulee nostaa. Ja yksi pitää muistaa, Jokereita saadaan näitä sairastuvalta pelaajia takaisin ja jälleen kerran sekoitettu kenttiä, niin mielenkiintoista on nähdä, miten se lähtee käyntiin. Tänään studiossa monemmat herrat kokeneita Open Ice-pelaajia tai stadion pelaaja. Kertoko vähän omista kokemuksista ja minkälaisia ne ottelut ovat pelaajalle? Onko se huipentuma ja onko se nastaa vai mistä on kysymys? Tiki 93, eikö niin? 2003. 2003. Oltiin All-Timersin Edmontonin 97 mestarit ja Montreal Canadiesin mestareita vastaan pelattiin ulkojäällä Edmontonissa ensimmäisen kerran, kun oli Heritage Classes. Ja siellä oli 86 000 ihmistä katsomassa 36 astetta pakkasta, mutta Siitä tarvittiin pari pipoa päälle. Siinä oli pipoja päässä ja pelattiin ikämiesten peli ekana ja sen jälkeen oli NHL-peli, ensimmäinen ulkojää NHL-peli ja kyllä se oli mahtava tunnelma, kun ihmiset istu siellä ja kumminkin hurras, ei ne lähtenyt pois, vaikka pakkasta oli paljon, niin kyllä se on hieno tunnelma. Kyllä varmasti Suomessakin oli sama ja Ossi voi kertoa siitä enemmän itse. Samalla tulee kuvaa Ilveksen treeneistä tuolta Ratinasta. Näytin tuossa tiistaina, oltiin siellä Ratinassa kattelmassa jäätä ja oli erittäin mielenkiintoinen, että voi sanoa, miltä että... näytti? No isolta. Mielenkiintoinen. Sanotaan, että kyllähän se on aina, kun tuonne tulee noin paljon ihmisiä, on se Olympiastadion tai missä tahansa, kun tulee paljon ihmisiä, niin onhan se sellainen niin kuin nuoruus palaa mieleen ja siellä luistelee ja niin kuin Ossi sanoi, että vähän lunta tuli tupaan, niin kyllähän se tuo niin kuin ne lapsuudet mieleen, että mistä tämä jääkiekko on lähtöisin. Jos se nyt lunta tuli tupaan, niin kuin ne hävisi siis. No ei, mutta siinä ajaa, sä alat tätä. Ei vielä, meillä on koko ilta aikaa. Minkälainen kaveri lyhyesti Shane Morrison on? Erittäin tukeva puolustaja, joka lähtee mukaan hyökkäyksiin ja
tukee hyökkääjiä erittäin paljon ja menee maalille ahneesti, että välillä unohtuu se puolustus omassa päässä ja tulee paljon mokia siinä suhteessa, mutta kokonaisuus katsottu niin ihan jenkkityylinen, että haluaa tulla hyökkäykseen mukaan. No mä odotan ihan samanlaista. Katon viimeiset TPS 2 peliä, 10 maalia, 10 päästetty. Tulee varmasti olemaan vaikeampi tehdä Irvinin maalin. Norella taas TPS maalilla, niin tulee olemaan mielenkiintoinen ottelu, koska nämä on kumminkin 2 ikivanhaa joukkuetta, jotka on tapellut mestaruuksissa monta vuotta ja tulee olemaan mielenkiintoinen ottelu. Näin se meni, mutta kyllä oli mielenkiintoinen erä tossa, että kyllä. Molemmilla oli hyviä paikkoja ja TPS on tullut tähän otteluun hyvin sisään ja oli kyllä mun mielestä erittäin hyvä erä. Maalipaikko molemmilla joukkueilla. No kyllä, että TPS tuli nopealla noilla karvauksilla ylhäältä karvattiin, sai hyviä maalipaikkoja, tai ei hyviä, vaan sellaisia, että ne tuli maalin takanta ja yritti kiamurella ja yritti vetää maalia kohti, mutta kaikki nämä vedot jäi matalaksi ja Irvini hoiti tuolla maalin edusta. Ja sanotaan näin, että oli sellaista, että siinä oli hyvää taklausta, hyvää luistelua ja sanotaan näin, että molemmat joukkueet pelasivat tasaisesti. Ja teit semmoisen huomion verrattuna alkukauteen ja syksyyn, niin Jokereille ei enää ollut niin paljon hitaita lähtöjä, vaan nyt tultiin nopeammin, pyrittiin viemään kiekkoa perille. No kyllä, että Jokerit on yleensä ollut hidas alkukaudesta että syötetään pakki ja lähdetään maalin taakse ja haetaan sitä kautta vauhtia. Nyt lähdettiin ensimmäinen syöttö, oli suoraan hyökkäjälle, sitä kautta laitaa keskelle ja toiselle puolelle. Yritettiin käyttää 3 linjaa niin sanottu jääkiekkotermissä, että menee laidasta sentterille, sentterilaitaa ja sitä kautta maalille sitten. Ja tää onnistui pari kertaa hyvin, että tuli maalipaikkoja, Näkillä oli paikkaa, meni vähän, melkein olisi päässyt yksin läpi, mutta Palmuru pelasi erittäin hyvin, osui sen mailaan ja meni katsomaan sen jälkeen, mutta periaatteessa oli, että Jokerit yritti lähteä nopealla hyökkäykseen. Niin kuin A.J. Niemi oli ylä 4. pelaaja siinä oli 2 syökkäjää, niin se on vähän eri kun puolustaja pelaa siinä ja se ottaa miehen. Nyt oli 2 hyökkäjää, jotka yritti sitä kiekkoa ja koko ajan siitähän se Tyrväinen sai jäähyn, että mailasta piti kiinni. Irvinin blokkkarin ja Vattanton niin sanottu kurvin mutta oli se maailmanluokan syöttö myös tuolta. No kyllä, että Lusenius antoi niin hienon avauksen siihen. Tää on harjoiteltu aina, että tiedetään Sexton lähtee. Se kokeili jo tuossa ton maalin jälkeen heti uudestaan ja sama tilanne mennessä tapahtuu, mutta tällä kertaa Eronen oli valmiina siinä. Oma arvio tästä loppuhässäkästä. Oliko se ihan rankkariarvoinen tapahtuma? Minun mielestäni ei, että tosta tulee pakin veto, osu tolppaa, jolloin Tyrväinen, joka Heikkinen vetää kädellä ja en tiedä, tässä Seiko ei koskaan sulje sitä alas ja sitten tulee Rudi tulee ja vetää backhandin, ei sitä tarpeeksi ylös, vaan Norrella vetää hienosti hanska kädellä. Jos olisi saanut ylemmäksi, sitä olisi ollut vaikeampi. Nopeat refleksit 40-vuotiailla kaverilla. No näin on, hyvin toimii vielä, mutta kyllä oli mielenkiintoinen. Tuomari antaa tuosta rankkarin, missä on kyseenalainen pelitilanne. Kumpikaan ei sulkenut sitä. Niin kuin säännöt sanoo, jos sä suljet sen ja heität sen, silloin on rangaistuslaukaus maalialueella. Mutta yksi oli ehkä, minkä mä tuossa en alleviivaa, että puolustava hyökkäjä ei saa pistää kämmentä kiekon päälle. Sen takia varmaan tuli rankkari. Näin. Tuommoista 24 minuutin peliä. Kyllä, tässä on molemmat pelaa ylivoimaa, alivoimaa 5-5 vastaan, niin tässä näkee Morrisonin +1. Se ensimmäinen maali syötty Lusenius avasi Sextonin, joka pääsi läpi, niin kyllä molemmat pakit on täystyöteläisiä tänään ja on ihan alettava. No siinä on 4 vaihtoehtoa, joko se on Juha Lindi, Harri Sulander, Markus Ketter tai Keke Säännönoja. Mä luulen, että noista joku 4 seuraava varmaan. Lähin varmaan on Juha Lindi. Ja jossain vaiheessa varmaan sitten Jalleksen pikkutakki. Niin. Ja kravatti. Toinen erä on kohta alkamassa. Millä lailla luulet, että Jokerit vastaa nyt tuohon Tepsin kovaan ensimmäisen erän rynnistykseen? No mä luulen, että molemmilla tulee olemaan, tämä hankaluus tulee olemaan tämä pitkä vaihto. Molemmilla joukkueilla varsinkin nämä erittäin tärkeitä. Nyt meillä on haastattelussa Tomi Lämsä. No tämähän on Rudin parasta, että siinä pittelee ja sitten jenkkipoika vähän suuttuu ja Rudi siinä hei, let's go, kohta tulee suu käy. Ja tää on Rudi ja se tietää, se ei pysty tappelemaan täällä ja siitä tulee päähän kohdistuva lyönti. Suomen säännöt sanoo 5 minuuttia 20, ihan selvä. Ja verta tuli vielä. Se on musta mielenkiintoista, että menee aina kädet alla. Lyö nyt, niin no, mä saan kaatua. Se on hänen pelinsä ja niin. Kaikki tietää sen liigassa. Ikävä vastustajahan se on. Loistava joukko. On. Näinhän se on. Mennään tuohon ottelun 1-1 tasoitusmaaliin, josta vastasi Riku Hau.
jälleen kerran Jokerit pääsee ylivoimalla heti alussa ja jää hyvänä. Jälleen tullaan helpolla. Ja tässä on niinku se maalille kiekkoa ja uudestaan sieltä Norrella, ei tiedä missä kiekkoa ja Halli meni maalille. Niin kuin itsekin tuossa haastattelussa sanoit, maalille on mentävä. Toi Halli tulee puolittainen touchdown. Kyllä, että tää on, Norrella saa 2 ensimmäistä vetoa, mutta se menee sieltä jostain jalan alta, menee siihen ja Halli näkee sen ja sinne vaan. Mustelmia pitää ottaa, jos haluaa tehdä maali. Tilanne. Oliko se sitä? No, mun näkemykseni kyllä, että se menee yläriman yli. Tässä oli hyvä, kun meillä oli kuukausi sitten oli tuomari tuolla studiossa ja käytiin läpi tässä, että yleensä se on pelaajan vartalon kohdalta, mutta maalialueella tai tuolla maalintekopaikalla on ylärima. Että tää menee mailla, tässä näkyy hidastettuna, maila on yläriman yli. No kyllä se vähän harmaalla alueella on. No mutta jos katsotaan, niin maila on ylhäällä. Me tarvitaan lisää todistusaineistoa. Pitääkö sitä olla vielä hitaammin ja hitaammin pyöriä? Tuomari vihelsi ja peli on 1-1. Tuossa lopussakin ampui 2 kertaa, mutta ampui ohi. Jos olisi mennyt maaliin kohti, olisi ollut vielä vaikeampi ja varmasti tehnyt maalin, mutta kyllä mä uskon, että Eeron tulee tuossa nyt ensimmäisessä ylivoimassa tulee näyttämään, missä maalit seisoo. Missä maalit seisoo? Missä mikin seisoo? No tää on justiin tärkeä. Tää on niinku seuraavat 3 minuuttia 12 sekuntia on erittäin tärkeä Jokereille, niin kuin TPS:llekin. Mutta jos Jokerit tekee maalin, se jatkuu ylivoima. Siitä ei tule enää, se jatkuu 3-12, että nyt on kaikki avaimet Jokereille käsissä, että pystyykö hyödyntämään se. Ja jos ei pysty, niin tulee olemaan hankala ilta. Tässäpä se on, että tässä nyt on tunti menty ylimääräistä ja kaikki seremonit. Hieno juttu, että Petevareksen paita katossa, niin sen takia varmaan johtokatto, Ketter sanoi, että hei, me lennetään huomenna aamulla, että mennään nukkuu kotiin. Kyllä. Ädyn kautta tulee kiekko, osuu vielä siinä Irvinin selkää ja Hallin mailaa ja siitä maali, että nämä on pahoja veskari, kun sä oot noin ulkona tuolla maalista, niin sä et pääse sisään. Ja tässä tuo Janne Lahden ainoa rankkariosuma tässä kisassa. Kyllä, ja erittäin hyvä liikunta, ja Nordela ei kerkiä tohon, että mennään tuonne puolelle ja nostetaan se tuopin verran, niin se on vaikea veskari saada. No mä en yhdy tuohon Suikkasen juttuun, että treeneissä valitaan 3 parasta, vaan valmentajan pitäisi katsoa, kuka pelissä on kuumin pelaaja. Ja jos on kuumin pelaaja, niin se antaa ampua, vaikka on viime kerralla epäonnistunut, niin uudestaan. Kumminkin Sexton on pelaaja, joka ratkaisee niille otteluita. Ja 2 muuta siihen sitten olisi ollut ihan sama, olisiko se Pekka vai Pätkä. Että, mun mielestä, kun sulla on kuuma kaveri, niin sä käytät sitä. Mutta valmentaja, mä en valmenna siellä. Ja 3. tappio voittolaukauskilpailussa.